Tervetuloa lehdistilaisuuteen tänne Santa Haana lehdistökoppiin, miten tämä nyt voi sanoa. KPV vastaan AC Kajani on päättynyt kotijoukkueena 2-1 voittoon. Otan ensin mietteet tästä ottelusta. AC Kajaanin Tatu Hoffreen, ole hyvä. No, se oli aika vääntämistä tuo peli ja sitten KPV oli tällä kertaa parempi. Mikä ratkaisi mielestäsi, jos vääntämistä oli ja kovaa, niin mikä se ratkaisi sitten? No, kaveri hyödynsi paikat ja me ei. Kyllä. Kiitoksia oikein paljon, Tatu Hoffreen. Otetaan seuraavaksi KPV:n Patrik Poutiainen. Äijä pelasi huippuottelun tänään. Yksi maalisyötti, jos nyt oikein muistan. Todella kova esitys. Ensimmäinen esitys kotiyleisö edessä, kun ykkönen tänne saapui nyt tälle kaudelle. Minkälainen ottelu tuo oli pelata? Kuuma. Silleen raskas ottelu, että olosuhteet oli mitä oli, mutta tehtiin selväksi ennen peliä se, että ei vastustajalla on samat. Ja peli ei ollut mitään parasta peliä, mutta tulosta täytyy kunnioittaa ja tänään otettiin tulos. Kyllä. Otetaan seuraavaksi valmentajat. Aloitetaan tuolta Kajaanin puolelta, eli Mika Lumijärvi. Tervetuloa myös mukaan. Ja täällä nyt tervehditään ja lyödään high fivea vielä niin kuin rockifestareilla ikään. Minkälainen ottelu tänään oli KPV:n ja AC Kajaanin välinen taistelu? No, meidän mielestä ainakin just niin kova kuin odotettiin, että pystyttiin suhtkot hyvin laittamaan kampoihin ja mun mielestä molemmat maalit oli meiltä erittäin huonosti taas puolustettu ja pystyttiin eka puolella varsinkin luomaan hyvin paikkoja ja saatiinkin sitten se tasoitusmaali, mutta eihän siinä taas kauan aikaa mennyt, että vastustaja pääsi sitten rokottaa. Mutta kaikki kunnia ainakin niin kuin meidän joukkueelle, että kyllä me niin kuin peli tästä tehtiin mun mielestä ja varmaan KPV joutui tekemään niin kuin kovasti hommia sen 3 pisteen eteen. Ja tietenkään nyt ei hirveästi lämmitä, että kuinka kovasti mun aurinko lämmittää, mutta kuinka kovasti tuolla sitten niin kuin tekee hommia, että kun palkinto on se 0 pistettä. Mä tiedän, tässä on tietenkin helppo taas miettiä sitä, että kun tästä on vaan suunta ylöspäin, niin mä uskon, että tällä pelillä niin pystytään olemaan muillekin niin kuin vaikea vastustaja. Ehkä tämä on vähän sitä meidän oppimista vielä sitten, varsinkin tuossa puolustustyöskentelyssä vielä sitten, niin kun ollaan tultu sarjaporosta ylemmäs, niin noista paikoista, että jos sä puottelet päällä siihen 5:n rajalle pallon vastustajalle, niin ei tarvitse hirveästi miettiä, että onko se maalissa vai missä se on. Että siinä Kastaneda vähän huonosti puolusti sen tilanteen. Ja samoin ensimmäinen maali, että pallon menetys siinä keskialueella ja sitten vastahyökkäys. Ja taas Kastaneda vähän sitten liian kaukana, ei ollut antamassa tukea sinne toppareille, mutta kyllä mä oon ihan tyytyväinen, että ainoa mikä mua vähän kaiverta on se punainen kortti, että jos noin on punaisen kortin arvoisia, niin aika paljon lentää pelaajia kyllä yli sitten ulos kesäaikana, mutta että tuomari tekee päätöksiä, niihin pitää niin kuin suhtautua, mutta se ei vienyt niin kuin tavallaan sitä KPV:n pelin voitolta mitään niin kuin pois, että ne oli parempia joukkoja, ne teki kaksi maalia, me tehtiin yksi sillä selvä, että kiitoksia oikein paljon. Otetaan seuraavaksi kotijoukkue KPV:n päävalmentaja Jarmo Korhonen. Hyvä tasoinen ottelukauden ensimmäiseksi kotiotteluksi ja varmasti yleisöön menevä peli. Miten näit itse tuo ottelu? Joo, tietenkin tärkeät pisteet ja etukäteen pidin tätä vaikeampana kuin jopa vierasottelua Jarossa edellisenä viikonloppuna. Edellinen reissu AC Kajaanilla ykkösessä ja nyt vertaa tähän, niin nyt niin kuin puhutaan ihan eri joukkueista, mikä on tehnyt loistavaa työtä. Nyt niin kuin tuossa joukkueessa on laatua ja siinä on kohtuullisen hyvä tasapaino mun mielestä. Ne pystyy tulemaan nopeilla, ne pystyy jopa sitten kontrolloimaan peliä. Et tavallaan niin kuin se on ollut tiedossa ja tämä joukkue tulee ottaa paljon pisteitä tässä sarjassa. Mä oon varma, että tämä niin sanottu jokerijoukku, tämä voi olla tosi ylhäälläkin, jos ne jatkaa tuolla tavalla. Pitää tietenkin niin aina suhteuttaa sit peli, että keli, kenttä, nihkee, olisiko voitu pelata nopeammin. Varmaan olisi voitu, mutta ei ehkä pystytty syystä tai toisesta. Mutta mikä siinä on kuitenkin se tärkeä, on se 3 pistettä. Ja nämä 3 pistettä nostaa näiden meidän 2 vieraspelin pistesaldoon, niiden arvoa edelleenkin. Et siinä mielessä erittäin tyytyväinen. Tämä oli just niin tiukka ottelu, kun pystyi etukäteen jo
pelkäämäänkin, mutta hyvä näin, että saatiin pisteet. Nosta sieltä muutama onnistuja vielä KPV:n paidasta. En mä niin kuin ikinä ole nostanut ketään tuota, niin joukkueena sitä aina niin kuin yritetään mennä. Toki onhan meillä tuossa kokeneita pelaajia ja Pou tuossa oli äsken, jouduttiin tekemään nopea ratkaisu, pelasi pikkasen ylempänä kuin ajatus on ollut, sopeutui aika nopeasti siihen rooliin. Et tietenkin muuntautumiskyky on Poulla aika hyvä. Pelasi ihan loistavan ottelun. Kyllä, kyllä. Kiitoksia oikein paljon, me päätämme lehdistön tähän. Hyvää kotimatkaa Kajaanille. Ja...